Mitä? Hakku on tyhjä. Se on varmaan aika peukalon paksuneetti. Näetkö Joona, mistä se kävi? Kato Joona! Kato! Oho! Pitäis laittaa lataukseen. Kuvaatko niin mä käyn? Kuvaa koko ajan. Nauhoittaa koko ajan. Yeah.
se aika kovaa, pikkuinen soittaa. Mutta on vaan paha, aika tarva. Mitä? Menee lataukseen sen. Alkaa tuo kuuluttaa täysin. Se on neliveto. Vähän se muuten kiipeä. Näkyy eturen kanssa. Vähän näyttää kuinka tuo turpas tuo rengas. Näyttä. Kipinä jotenkin vähän lentelee. Mitä? Kuvaa sitä sitten. Mä oon takki puuttunut. Ei oo! Ei oo! Kamera on vaan sitten.